Lintunen kertoo sitten merkantilismista. Jaa. Ehkäpä Lintunen nyt esittäisi ystävällisesti oman näkemyksensä merkantilismista. No, kirjassaan oli siitä niin sattuva kuvaus, ettei minulla ole siihen omasta puolestani mitään lisättävää. Koulussa elämässä kauheinta lie, se lapsilta kaiken järjen vie. Se muuttuu koko ajan kauheammaksi, ja kohta sun päästäs kuuluunaks. Jee. Niin psykiatrit arvelee. Eikä ainakaan lasten kengissä koulusta selviä hengissä. Ei koulusta selviä hengissä. Pahaa mukanaan tuo, joten lapset liikaa viinaa juo. Ja tyhjentää pullon toivoin, että Ruotsista sais edes 5. Joo. Työnnä pääsi kainaloon. Ja toivo, että selviät hengissä tässä nuorten roistojen jengissä. Ei koulusta selviä hengissä. Selviä hengissä. Ei koulusta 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 selviä hengissä. Eikä ainakaan lasten kengissä koulusta selviä hengissä. Ei koulusta selviä hengissä.